No niin, tässä on Naputtelija ja Yksinäinen Susi 1. Tänään pelataan Project Hexagon haastekarttaa. Täällä siis pitää yhdellä saarella selviytyä. Täällä ei ole mitään muuta tarvikkeita muuta kuin mitä tässä nyt on. Ja täällä pitäisi olla semmosia kaikenlaista luolaa ja sen sellaista. Ja sitten täällä on tämmöisiä tehtäviä. Esimerkiksi build a brick house ja tän sellaista ja sen sellaista. Ja tässähän näkyykin, että find the rest of your armor. Complete every challenge, it's fun. Varmaan onkin hauskaa. Find a dungeon mob spawner ja niin edelleen. Tämmösiä. Joo. Elikkä taitaapa tässä aloittaa, eiks niin? Niin. No niin. Nyt joo, Susi. Sä voisit alkaa keräämään tuota puuta tuosta. Ja joo, täällä varmaan bugittaa jotenkin noi hirviöt tuolla, mutta kuitenkin. No niin. This may come in handy. Pitää. Jaha. Sienimoinnosta. Otappa siihen Susi 11. Okay. Joo, minä alan rakentaa tänne jonkunlaista basea. Challenge, build a two-story home. Mäpä hankin ensiksi. Tässä on joku tämmönen hieno. Mä kaivan tästä tätä ensiksi. Onko tää suunniteltu niin, että on tarkoitus syödä, että meillä on niinku enkut healautuu eikä tuo hunger method? No, tämähän on normaalilla. Normaal vaikeusaste. Niin, mutta me tarkoitan sitä, että mä on tehty joskus silloin, kun tuo normaalisti sienimoinnus parantais enkkua. En minä tiedä milloin tämä on tehty. Mutta tässä saattaa olla luola. Mikä se on? Saattaa olla luola. Kun nää putos äsken nää hiekat. Keräsi. En voi tapella vasta menustalla. Joo, sulla on niin laginen kone. Mutta en miekään kyllä voi tapella sitä vastaan. No nyrke jotenkin. Älä vain tapaa sitä. Apo toinen. Auta. Auta. Miksi nää tulee tänne? Mä löin sinua. Miksi nää tulee tänne? Ihan hullua. Siis Mä sain tapettua toisen. Miksi nää ihmiset tulee tänne? Kyllä on huonosti tehty kartta. äiti, auta. Syö minut. Älä syö mua. No nyt meillä on vähän stringejä. Ollaan taas niin hauska. He. Eikö sun pitänyt hoitaa se vitsipuoli? Piti mennyt jakso vielä. Täällä on mitään hauskaa. Varo sitä pidua. Ei se hyökkää mun kimppuun päivällä. Rakennetaan nyt äkkiä suoja. Ja replanttaa tuo puu oikein. Häh? Miksi ei putua siitä mitään? Replanttaa se puu, pitää replantata tämä. Et sä nyt löytää mitään niin. Miksi tästä ei putua mitään? Tuosta nyt saplingi tuli. Replantataan se, niin se heti kasvaa uudestaan takas. Okei, varo. Joo, mä lähden tästä rakentaa beissiä meille tähän. Vaikka tähän. Susi, anna mulle ne lankut. Mä teen meille jotakin tarvikkeita. Ei ole vielä lankkuja, mutta me Siis noi puut, niin. Miksi mä en pystyn ottaa niitä, onko ne äkymättömiä? Odotappa. Siinä on. Joo, 16 hyvä. Eikö toki mä ruksi tästä? Ruksi. Joo, mä tehdään meille crafting tablen ensiksi. Älä tee minulle aseita, kun emme kuitenkaan tapella. Okei. Työpöytä. On säälittävä henkilö. Niin, meillä on tässä työpöytä. Tehdään vähän keppejä. Ja sitten puuhakku. Sinulle, Susi. Ja Kiitos. Hyvä ystäväni. niin varmaankin. Olen myös vihollisissa. Ja sitten minullakin on puuhakku tässä. Ja miekka on kyllä myöskin tärkeä. Mä pystyn vielä tekemään miekaa ja sitten meillä loppuu puut. Kun tää ruksi niin paljon epäilyttää minua. Se ruksi. X marks the spot. X marks the spot kysymysmerkki. Niin. Mutta nyt kuule tehdään beissi. Nyt kuule tehdään beissi ennen kuin tehdään mitään. Aletaan tähän kaivaa vaikka. Joo. Sitten kaivan vahingossa luolaan tietenkin heti. Löysin dirttiä. Se on tärkeä. Dirtille voi vaikka istuttaa tavaraa. Ja sitten semmoinen, että se on tosi helppo päästä. Oi, nyt alkoi mörisemään paljon. Täällä on aivan täynnä jotakin. Tää on ärsyttävää. Spidereita ja luolaa. Suljetin sentään. No enkä sulje, me lähden tappelemaan. Ei oikeesti.
miettii, että olisiko se ihan... No mä en ainakaan voi sinua auttaa. No et voikaan, kun sulla on niin laginen kone. No minäpäs käyn sitten vaikka tekemässä kiinnostua tuolla ulkopuolella. Käy. Mä päästän nämä tänne sisään ja nyt alan tappelemaan. Kauheasti spidereita. Häh, mitä? Onko lyö kriittisiä? Aika vaikea lyödä kriittisiä 2x2 tunnelissa. 2x1 tunnelissa. Nyt tuo kuoli. Onko turvallista? Oi, täällä on spawnereita ja timanttejakin. Timantteja? Ei helvetti. Nuo jää kyllä tuonne. Joo, siellä oli hirveästi kaikkea niitä milloin on kultaiset miekat. Niitä, sanoppa, niitä possuja. Possumiehiä. Possumies. Possumies. Ei. Siis tää on täynnä tämmösiä tyhmiä luolia. Täällä ei voi kaivaa mitään. Mitä jos me tehdään sitten tässä... Tai no ei sitä voi, kun eihän meillä ole kiveä ollenkaan. Mitä me mennään sen kiveestä. Mä nyt yritän tehdä tänne jotakin etes. Täällä nyt pärisee. Miksi tää pärisee? Siis ukkoja kuuluu mörisevän täällä. Nyt meillä on nyt jonkunmoinen base, jossa voidaan olla turvassa yön yli. Ja katsotaan nyt tuo rastirutti. Mulla on jo nälkä. No, käy jääkaappi. Justiinsa. Tarvitsee mushroomstevit. Eikö se omia? On. On. Mä kulutin yhden. Tää alkaa palautumaan enkutkin. Se on tämä pelottava ruskiruksi, että... Tuu kaivaan mun kanssa. Tää sitten mörisee aika paljon. Kunhan en sitten kuole. On niin lagi, että nuo pelotet, jos joku... Niin. Älä vain kaiva tuonne päin, koska siellä on se ne hirviöt. Mistä näytä? Tuonne päin älä kaiva, siellä on hirviöt. Täällä on vähän niin kaikkia hirveitä. Ei, siis tuolla oikealla on hirviötä. Sinne me menemme vasta, kun ollaan hyvin varustautuneita. Eli voisin sanoa, että se varmaan ihan se meidän aika riitä. Joo. Tekätään nyt se rastisruksi, että... Mitä se raksi tekee? X marks the spot. Mä muuten otan tämän kyltin tästä ja alan katsomaan, mikä tämä X:n alla on. Ihan rauhassa, mutta varopa. Oot me tulen sinne. On niin lagittu, että... Oho, täällä on meloni, Meloni. Meloni. Joo. Kaspa 2. Ja sit siinä oli joku kivijuttukin. Siinä on joku kivikin päällä vielä. Mä irrotan se. Sitten on koalia. Kaalia, minun hakku. Minullakin on hakku. Mä otan se. Vahingossa miekalla veti. Sitten tässä on vielä toinenkin tämmönen. Hieno aarre. Emme sniikkaamalla yhtä nopeasti. Juoksemalla. Joo, kun sulla lagittaa. Lisää hiiltä. Ja sitten siinä on jo kivi. Mutta hieno aarre X:n alla. Siis todella se markkasi paikkoja. X markkaa paikkoja. No nyt alkaa tulla pimiä. Alkaako? Oi. Me tarvitsemme ehkä vähän stoneakin. Tuu tänne turvapaikkaan. Josta me ei lagita liikaa. Jos mä suljen nämä portaikot tästä. Me suljetaan, mutta me otan ensiksi tämän. Mä yritän mennä tuonne ilmeisesti tuohon. Tämän näin. Älä mene sinne paikkaan. Mä suljen tämän, että... Joo. Sitten kohta me voi alkaa tekemään torcheja. Nyt jotain pimehtyi. Niin pimehtyi, kun mä suljin tuon. Mutta nyt me aletaan kaivaa, että me saadaan koalia. Kun meillähän on jo koalia. Me voin tehdä yhden torchi. Tai 4 torchia. Sitten tulee 4. Et se näkään mitään, kun sulla on niin huono brightnessi. Kun sulla on niin huono näyttö. Nytte! Minä sain jänsketin ei mitään. Ehdotuksen. Voisin laittaa brightnessia isommalle. Oho! Hetkinen! Meillä tässä alkaa Bandicammin rajoitukset loppumaan, eli tämä jatkuu sitten seuraavassa osassa. No niin, meillä on siis base valmiina, ainakin toisinpäin jo. No niin, eli heippa hei, me tehdään toinen osa tässä kohta.